What's up, Ministeri tässä ja tervetuloa muuden videon pariin. Tosiaan tämän videon aiheena on vegaanit. Me tietää, että tulee vähän niin kuin puun takaa. Niin kuin, että miksi yhtäkkiä teet videot vegaanista. Vegaanit! Missä sun video? Mä teen kyllä myös sketsejä ja kaikkia tällaisia hauskoja videoita, mutta mä haluan vaan taas tuoda sen asian esiin, että mä tykkään myös kuvaa tällaisia aiheita tai vloggaa tällaisista aiheista, jotka askarruttaa ihmisiä. Mä en halua vaan tehdä perussketsejä, pistää porukkaa nauraa. Mä haluan pistää myös ihmiset miettiä. Niin sen takia mä haluaisin esimerkiksi itse tehdä vegaanista vlogia ja kokeilla itse olla kuukauden vegaanina. Mulla on itse ollut yksi friend, joka on ollut vegaani nyt ainakin vuoden. Ja se on pistänyt mut vähän miettimään. Meitä oli kysynyt sit pari kertaa, että miksi on vegaani. Ja se selitti kyllä ihan hyvin, miksi on vegaani, mutta mä en itse vaan jotenkin saanut ymmärrettyä sitä. Mä oon silleen, kun possi on syönyt lihaa tuhansia vuosia, niin miksi nyt? Ja mä tulin siihen päätökseen, että jos mä haluan itse ymmärtää paremmin vegaaneja, tai mä haluaisin tietää, miksi ne on tyyliin vegaaneja, niin onko se elämäntyyli, onko se kultti? Mikä se on? Onko se ne hippejä, jotka on poltellut liikaa ja tullut tähän päätökseen, vai onko ne oikeasti ihmisiä, jotka oikeasti ymmärtää asian laidan ja ymmärtää, mihin tämä maailma on menossa. Ja mä toivon oikeasti, että mä pääsen ymmärtämään vegaaneja paremmin tämän haasteen avulla. Ja stay tuned, yrittäkää jakaa tätä teidän friendille ja kertoa niille, että Suomessa on ensimmäinen vegaanisomppu. Let's go! Eli mikä vegaani on? Mistä tämä sana vegaanisuus tulee? No siis jos katsoo historiaa vähän taaksepäin, niin se ajoittuu noin 70 vuotta taaksepäin tästä 1940-luvulle. Sana vegaanisuus tulee englanninkielestä vegetarian, eli siitä kun ottaa ne ekat kirjaimet ja vikat kirjaimet siitä sanasta, niin siitä tulee se sana vegan. Ja mihin se perustuu on se, että vegaanin aikomus on niinku olla käyttämättä tuotteita, mitkä on haitallisia eläimille, mukaan lukien maidot ja kananmunat. Kaikki tällaiset aineet, mitä on testattu eläimiin, niin vegaani ei käytä niitä. Ja sitten on sellaisia erilaisia vegaaneja tai erilaisia tyli vegetaristi. Se käyttää maitotuotteita, mutta se ei syö lihaa. Ja on sitten kaikenlaisia muitakin vegaaneja, jotain fennovegaania. Rehellisesti mä itsekään osaan kaikkia noista. Päätin ihan ensiksi maistaa mun friendin tekemään vegaanipizzaa, joka oli tehty Venäjä-täytteellä. Ja tämän kuulemma pitäisi korvata kebabbi. Ja kuulemma he ovat laajentaneet tämän tuotteen myyntiä ja sitä myydään useammissakin pizzerioissa nykyään. Katsotaan nyt tää maistuu. Katso nyt. Ei paha. Mä kelasin aluksi, että tää erottuisi jotenkin normipizzasta tai silleen, että mitä nyt olettais vegaanipizzoista tai kasvispizzoista ylipäätänsä. Ai? Hyvä. Näkyykö sun mun hyvin tossa? Ensimmäinen vegaani somalli. Mä kelasin, että ois kevyt safka. Jos kuitenkin syö jotain kevyttä tällä. Se on täyttävää. Joo, mä kelasin täyttävää. On just täyttävää. Ei paha. Siihen pitää vaan totutella. Vielä 3 viikkoa. Hän yhtäkkiä ruokakriitikko. Tää on... Sä nähnyt sen videon. Meitä oikeesti ei aluksi oletin, että olisi sellaista ei niin täyttävää safkaa, että olisi sellaista vähän niinku kevyttä safkaa, koska eihän siinä ole lihaa tai mitään tyyliä, mitä eläinperäisiä tuotteita. Mut siis nyt kun mä olin syönyt ton pizza tossa loppuun, niin kyllä mulla tuli tässä ihan täyttävä fiilis. Et kyllä mä suosittelen, että kannattaa kokeilla itsekin. Ei se paljon eroa normipizzasta. Tai ylipäätänsä normiruoasta. Vaikka se pizza oli hyvä, niin mä en nähnyt mitään järkeä siinä, että pitäisi käydä keskustassa asti ostamassa sitä. Joten päätin katsoa, onko mun lähialueella mitään pizzerioita, jotka myy samaa tuotteita. Ja mä löysin muun. Hai. Hai, yön Timo. Ora. Jävä sniikkas vaasti. Chillisti. Mites tilat? Kuulemma vegaani pizzaa, mutta se nyt ei ole ihan varma juttu. Herää, miksi kiusallaan? Katso nyt mitä mä tilaan. Mä yritän saada jotain vegaaniystävällistä safkaa, mut katso nyt mitä täällä on tarjolla. Et saa nähdä miten käy. Mä päätin tilaa Iskeneri Burgerilla ja pakko myöntää, ei se maku ole kovinkaan erilainen siitä mitä mä söin edellisessä pizzeriassa.
Ei sitä aluksi oikein taju, mutta sit kun sä vasta oikeesti menet kauppaan ja alat etsiä vegaanisia tuotteita, niin sä vasta silloin huomaat, paljon sulla on tuotteita, missä voit ja mitä sä et voi ostaa. Ja reellisesti tyyli kaikki tuotteet, jotka on täällä, niin mä voin ostaa niitä. Kyllä sitä aika nopea päätyi vihannesten ja hedelmien puolella ostamaan tuotteita. Et kyllä mun meni hetki tajuu, mutta vasta sit kun mä näin maitohyllyn, niin silloin mä tajusin vasta kuinka pieni valikoima mulla loppujen lopuksi on. Kyllä se valikoima sitten vegaaneilla ja normikuluttajilla on, kyllä siinä on sellainen huomattava ero. Kyllä niitä vegaanisia tuotteita kuitenkin löytyi loppujen lopuksi sitten, että ja niitäkin ei ollut mitenkään vähissä, että kyllä niitäkin oli ihan huomattava määrä kaupoissa. Ja mä tajusin siinä vaiheessa, että kyllä siellä oli ihan huomattava määrä myös, mitä pystyin ostamaan kaupasta. Ei niitä ollut mitenkään naurettava vähän niitä vegaanisia tuotteita. Ei sieltä kuitenkaan tyhjin käsin lähdetty kotiinpäin. Tuli just kaupasta ja mä en oo oikeesti ollut edes ikin noin pitkään kaupassa reellisesti. Siis tuli jokainen piste mihin mä menin, niin siellä oli tuotteet, mitä mä voin ostaa. Mun tuli niinku kirjaimellisesti metsästä ne mun tuotteet, mitä mä voin syödä. Niin tyyliin meni normaaliin tuotteisiin verrattuna mitä mä ostin, niin kyllä tähän meni aika paljon rahaa. Tää on mun 3. päivä vegaanina ja mun olo on aika kevyt. Ei nyt silleen, että mä en söis mitään, mutta nää esimerkiksi 3 päivää on ollut sellaiset, että mä en oikein tiedä mitä mun pitää ostaa ja mitä mä en voi ostaa. Se on just sellaista, että mä vaan otan nyt jotain kaupasta. Ja esimerkiksi eilen kun mä olin töissä, niin mä en ikinä olisi ollut olettaa, että ruoan välipalan niin löytäminen kaupasta on niin vaikeet. Mä en saa ostaa mitään tuolla paistotuotteista tai niitä leivotuotteita, koska niissä on maito. Pitäisi varmaan alkaa vähitellen katsoa niinku kaikki tällaisia pikku välipaloja, mitä voi oikeesti ostaa kaupasta, mitä voisi esimerkiksi itse tehdä duunia. Kyllä mä vähitellen pääsen varmaan tämän asian ytimeen tai tämän asian makuun. Nyt kun mä aloitin tämän haasteen 6 päivää sitten, niin mä oon huomannut sen, että mä oon syönyt enimmäkseen ulkona sen sijaan, että mä oon syönyt kotona. Ja se varmaan johtuu siitä, että mä syön enimmäkseen prosessoitua ruokaa, ennen kuin mä aloitin tämän haasteen. Ja mun on ollut vähän vaikeampi totutella siihen, että mä kokkaan erilaista safkaa täällä kotona. Sen sijaan, että mä voin käydä ulkona syömässä siellä jotain vegaanisia aterioita. Et se on vähän sellaista totuttelua vielä, että mä en pysty enää leipomaan mitä ennen leivoin, tai mä en pysty enää kokkaa, mitä mä ennen kokkasin. Et siinä on ihan uusia aineksia tullut kehiin. Et sen takia mä oon niinku tää viikko ollut vähän sellaista totuttelua, että mä oon syönyt ulkona enimmäkseen. Ja kyllä mä oon sit kuitenkin ostanut jotain vegaanisia tuotteita tänne kotiin. Mä oon huomannut, että mä oon alkanut juomaan vettä paljon enemmän kuin ennen. Miten johtuuko se siitä, että toi kauramaito, mikä mä ostin, niin ei ole mikään maukkaan vaihtoehto. Pari frendiä suositteli, että mä ostaisin sen suklaaversion ensi kerralla. Oon kuitenkin yrittänyt kokkaa täällä pari kertaa. Mä ajattelin sit tässä ensi viikolla kuitenkin pyytää frendiä auttamaan tässä niinku kokkaamisessa. Ja näyttää pari niksiä, mitä pystyy sitten niin esimerkiksi kokkaa kotona. Sen sijaan, että söisi koko ajan ulkona tuulaisi rahaa. Ei pitäisi paljon muuta. Ensi viikolla varmaan sit kokataan mun friendikaa tai vegaanisafkaa, niin saa nähdä sitten mitä käy. Yes.